Strande ja Siren. Ja äskenhän meni eräpolkulainen suoraan heittämällä huomispäivälle. Saa nähdä, ottaako Korhonen saman ladun, saman tarinan. Ja Antinaho vetäsee leveäksi ja sitten lähdetään siellä peittämään ja takaa kolmantena tulee, joka korjaa hedelmät. Se oli Marko Strandén, somerolaiskuljettaja, joka teki siinä viisaan valinnan, on kärkipaikalla ja näin kakkospaikka on Hakalalla. Kolmas paikka vaihtuu jälleen, siellä on Sireeniä, vaan ei ole enää. Nyt tulee sitten Saku Korhonen, Juppi Pemarilla hän nousee jo kolmas paikalle ja pyörähdys, se tulee sitten Antinaholle. Unelmakatu Racing Volvo lähtee pitkälle linjalle, menee keräily eri. Strandén kärkipaikalla, Hakala kakkosena kolmas paikalla, Korhonen. Kilpailijalle katsotaan 73, mutta valkoinen lippu biljetin syynä on kiilaaminen. No, Korhosen Sakua, LV-jäsentä ja Lahdesta harrastaa jenkkiautoilua.